Miesten 4 kertaa 1500 metrin viesti tarjoillaan sitten seuraavaksi. 12 joukkuetta lähtee tavoittelemaan Suomen mestaruutta. Viime vuoden Suomen mestari tällä matkalla oli Lahden Ahkera. Silloin joukkueella Tanui, Kekki, Kettula, Ham. Joonas Ham on nytkin joukkueen ankkurina, mutta kyllähän tietysti tämän matkan ehdoton voittaja suosikki on numerolla 8 juokseva IK Falken, joka täällä voitti jo eilen 4 kertaa 800 metrin viestin. Ville Borimestars on joukkueen avaajana. Tomi Granlund, Mikael Bergdahl ja Niklas Sandes olivat sitten mukana jo eilisessä viestissä. Kristoffer Enval oli Borimestarsin paikalla eilisessä viestissä. Ja näin ollen heillä on niin kova joukkue, että varmasti ykkössuosikkina IK Falkenia voidaan pitää. Lahden Ahkeran avaaja on Josef Tanui, Lahden Ahkeran numero siis 1, HKV, Jouni Virtanen, heidän avaajansa joukkueen numero 2. Edelleen Shundo IF, joukkue numero 4, Dennis Renström, heidän avaajansa. Ja kärjessä on nyt Karhulan Katajaisten Ilari Piipponen, joukkue numero 9. Sitten pitää huomioida joukkue numero 5. Sen vuoksi nimenomaan, että Joensuun Katajan viestissä ovat mukana sekä Matti Räsänen että Jukka Keskisalo. Joukkueen avaajana on Teemu Ruippo. Ja nythän tietysti ratkaisevaa on se, että pysyykö Teemu millään tavalla tämän joukon mukana. Nyt tällä hetkellä Joensuun Kataja nimenomaan on viimeisenä vasta, joten tietysti se asettaa aivan mahdottoman tehtävän Räsäselle ja Keskisalolle, mutta tietysti jo pelkästään Jukan seuraaminen kannattaa sen vuoksi, että Keskisalo oli juuri muutama päivä sitten Pariisissa, teki siellä 3000 metrin esteissä jälleen kotimaisen kärkeä, mutta vieläkään Jukka ei itse ollut ihan tyytyväinen omaan juoksuunsa, ja toisaalta myöskin Matti Räsänen on alkukaudesta esittänyt 5:lla ja 10:llä mainioita otteita, mutta eihän Joensuun Kataja tietysti tässä viestissä tule mitaleista kamppailemaan. Tässä mennään varsin sopuisasti, voisiko sanoa, Karhulan Katajaiset ykkösenä, HKV kakkosena, Lahden Ahkera kolmantena, Turun Urheiluliitto neljäntenä, joukkueen numero 17, siis Turun Urheiluliitto, ja siellä sitten Urheiluliiton takana joukkueen numero 16, Tampereen Pyrinön Janne Määttä. 5 joukkuetta, aavistuksen verran karussa sitten siinä kuudentena joukkue numero 4, Shundeo IF ja Dennis Renström. Hänen takanaan sitten joukkue numero 2, HKV, Jouni Virtanen. Ja Virtasen takana on sitten katsotaan vielä, kuka siellä sitten Virtasen takana keikkuu, niin pystytään sekin vielä päivittämään. Siellä on Jyväskylän kenttäurheilijat Joel Holma. Nyt siellä alkaa vähitellen Shundeon viestinviejä kiilata tähän kärkiviisikkoon mukaan. 6 joukkuetta on saatu kasaan. HKV 7. Eli Karhulan Katajaiset johtaa. Ja joukkueen viestiä vie tällä osuudella Ilari Piipponen. Sitten joukkue numero 8 siinä kakkosena. IK Falken tietysti, Katajaiset, Falken, Turun Urheiluliitto, Lahden Ahkera. Ja Tampereen Pyrintö parantelee koko ajan myöskin asemiaan. Eli kyllä tässä vielä mielenkiintoa tulee. Lahden Ahkeran viestinviejä Josef Tanui on nyt vuorostaan tämän pääjoukon viimeisenä, mutta ei anna tuumaakaan periksi. Ja edelleen Karhulan Katajaisten Ilari Piipponen saa vetää IK Falkenin. Ville Borimestars, joka on juossut tällä kaudella 3.57, keikkuu siinä kakkosena. Nyt kärkikaksikko on karkaamassa Tampereen Pyrinnön viestinviejä siihen joukkoon hamuaa mukaan. Ja Pyrinnön viestiä vie Janne Määttä ensimmäisellä osuudella. Ja kyllä Karhula tässä hienoa työtä tekee, ainakin avausosuudella. Ilari Piipposen askel on kevyttä ja komeaa, kun Piipponen tuo joukkueensa ensimmäiseen vaihtoon. Karhulan Katajaiset vaihtaa ensimmäisenä, IK Falken kakkosena, Turun Urheiluliitto kolmantena. Ja sitten sieltä tulevat myöskin ennakkosuosikkeista vielä Lahden Ahkera mukaan ja Shundeo IF mukaan. Ensimmäinen osuus käyty miesten tonni vitosen viestistä. Ja ei oikeastaan mitään muuta yllättävää kuin se, että 2 joukkuetta, Karhulan Katajaiset ja IK Falken, ovat jo karussa.
Miesten viesti edennyt kakkososuudelle niin, että Tommi Granlund lähestyy vaihtopaikkaa. Granlund on tehnyt oman tehtävänsä ja lähettää matkaan Mikael Bergdahlin. Turun Urheiluliitto erinomaisen hyvin mukana kilpailussa. Joonas Lehtinen, hyvä osuus häneltä. Sitten Karhulan Katajaiset. Eetu Linforsa luovuttaa Samu Vilkille kapulan. Seuraavana tulee Shundeo IF, Pyry Sipilä, Morten Boström. Ja sitten joukkue numero 5. Joensuun Kataja, Arttu Vattulainen, Matti Räsänen. No niin, mielenkiintoa saadaan varmasti tähänkin vielä mukaan. Se, mikä tietysti on selvää jo ollut alusta pitäen, että jo Lahden Ahkera ei pysty kamppailemaan tänään mitaleista. Josef Tanui, Hannu Granberg ovat juosseet. Jussi Utriainen tällä hetkellä Lahden viestiveenä. Täällä menee kuitenkin Mikael Bergdahl kilpailun ykköspaikalla. Tommi Granlund, repäisit osuudellasi aikamoisen kaulan muihin. Miten itse kommentoisit juoksuasi? Oot väsynyttä onnetti, niin kiva, että sain tehtyä vähän rakoa. No Mikael Bergdahl lähti matkaan ja ankkuriosuutta odottaa vielä Niklas Sandels. Näillä miehillä homma hoitunee kotiin. Joo, tämä ero riittäni kyllä niille. Kiitos. Kiitos. Tommi Granlund, joka on tämän kauden 8-1-miehemme, tosiaan tonni vitosellakin hyviä erinomaisia näyttöjä. Mikael Bergdahl 3.44.78 tällä kaudella juossut tonni vitosen, eli hän on myöskin meidän 5 parhaan joukossamme tällä matkalla. Tilastoaikojen perusteella IK Falken johtaa Turun Urheiluliitto kakkosena. Matti Rauma joukkueen viestinviejänä, hienoa viestiä on tekemässä kyllä ehdottomasti Turun Urheiluliitto myöskin. Sitten tulee Karhulan Katajaiset, kolmantena Samu Vilkki. Ja sitten siellä on jo Matti Räsänen, joka puhaltaa Vilkin niskaan. Kyllä tässä Räsänen nostaa vielä joukkueen mitalikamppailuihin ja nostaa jopa kamppailemaan kakkospaikasta Lahden Ahkera Jussi Utriainen. Moninkertaisen vitosen ja kympin Suomen mestari tekee myöskin vahvaa työtä. Hän on ohittanut siellä Shundeo IF:n Morten Boströmin, tämän suunnistajana paremmin tunnetun kaverin. Joten kyllä tässä vielä mielenkiintoa tulee kahdella viimeisellä osulla. Muistetaan se, että Ahkeran ankkuri on Joonas Hamm, erinomainen ankkuri. Joten tosi mielenkiintoista tulee Räsästä, kun seuraa, niin hän pyyhkii kyllä takasuoralla todella komeasti, niin kuin tekee Utriainenkin. Tässä tulee kuitenkin Mikael Bergdahl, ja kun Niklas Sandels on joukkueen ankkurina, niin eihän IK Falkenilla tässä mitään hätää ole. Sandels on tämän kauden ykkösmiehemme ajalla 3.42.14. Alitti viime kaudella ensimmäistä kertaa urallaan 3.40 haamurajan suomalaisille, näinhän se on. Bergdahl kärjessä. Siinä on jo kierroksella ohitettu ja seuraava joukkue, mikä on siis kakkosena, on Turun Urheiluliitto, mutta ei ole kauan, koska Matti Räsänen puuskuttaa sieltä jo, tai tässä tapauksessa puuskuttaa, väärä sana siinä, nimittäin Urheiluliiton viesti vielä mieluummin puuskuttaa. Räsänen on jo aivan tuntumassa ja ottaa kakkospaikan itselleen hetken kuluttua. Karhulan Katajaiset on neljäntenä, Lahden Ahkeran Jussi Utriainen viidentenä, Shundeon Morten Boström on aivan puuduksissa, pudonnut kuudenneksi. Täällä painaa Bergdahl ja Bergdahl. Eroa on kakkosena olevaan Räsäseen nyt se vajaa 100 metriä, joten IK Falke menee omia menojaan, mutta Räsänen on juossut loistavaa osuutta tällä kolmannella osuudella ja nostanut Joensuun Katajan kakkospaikalle. Siellä Teemu Ruippo aloitti, Arttu Vattulainen kakkososuudella. Siinä menee Urheiluliitto, siellä tulee Karhulan Katajaiset ja Samu Vilkki. Täällä kuitenkin seuranta jälleen sitten ykköspaikalla, otetaan myöskin saman tien aika. Mikael Bergdahlille hän on käyttänyt hetken kuluttua 3.40 ja viimeinen vaihtohan tapahtuu siellä takasuoran alussa. Ja tällä tavalla sitten IK Falken viimeiseen vaihtoon ja Niklas Sandels lähtee joukkueen ankkurina liikkeelle. Noin 3.55 menee aika ja sitten se mikä kiinnostaa, niin otetaan Keskisalon Jukalle henkilökohtainen aika. Katsotaan kuinka tosissaan Jukka repii tämän, koska Joensuun Kataja tulee kakkosena vaihtoon. Sandels menee siellä, sieltä lähtee sitten Jukka Keskisalo liikkeelle, Joensuun Kataja kakkosena. Turun Urheiluliitto kolmantena vaihtaa, siellä saman tien kerrotaan se. Urheiluliiton ankkurina on Jonathan Oportta. Lahden Ahkera vaihtaa neljäntenä. Joonas Hamm on juossut tällä kaudella 3.43.14, joten kyllä siellä vielä Ahkerallakin mahdollisuus on mitalikamppailuihin nousta. Se vaatii Hammilta tosin todella vakuuttavan kovaa viimeistä osuutta. Tällä matkallahan 4 kertaa 1500 metrin matkalla. Kaikkein eniten Suomen mestaruuksia historian saatossa on HKV:llä, niitä on 19. Lahden Ahkeralla niitä on 12. Ja Kaipolan vireillä tällä legendaarisella
Viestiseuralla niitä on 10 tällä matkalla. Jukka Keskisalo. Pariisin timanttiliigan kilpailussa tosiaan kauden uusi tilastoaika 3 tunnin esteissä. Jukka koko ajan hakee parempaa ja parempaa virettä. Ja totta kai sitten aikoja, jotka pikkuhiljaa menisivät myöskin 8.20 tuntumaan. Samaan aikaan Jonas Hamma lähestyy Turun Urheiluliittoa. Pronssista käydään vielä kamppailua. Kultaa ja hopeaa ovat selvillä. Siitä ei ole mitään epäselvyyttä, koska erot ovat niin valtaisan suuret. Mutta sen sijaan Jonas Hamm koko ajan tavoittaa Turun Urheiluliiton Jonathan Oporttaa. Ja näin ollen viime vuoden Suomen mestari Jonas Hamm on nousemassa myöskin tällä kaudella nostamassa joukkueensa mitalikamppailuihin mukaan. Niklas Sandels 3.42.14 tällä kaudella, kun Jukka Keskisalo on juossut 3.44 vähän päälle. Jukkahan juoksi Lahdessa 1.05 ja on sen jälkeen sitten ollut este rintamilla mukana ja hakenut sieltä tuntumaa. Ja vähitellen Kuortanen antoi jo vähän esimakua. Sitten Pariisissa mentiin taas piirun verran eteenpäin. Ja sitten nähdään, millä tavalla Jukana tuloskehitys tässä etenee. Matti Räsänen teki loistavan työn edellisellä osuudella. Ja nyt sitten Keskisalo vie Joensuun Katajan viestiä. Viime vuonna tosiaan tämän matkan Suomen mestaruuden voitti Lahden ahkera joukkueella Tanui, Kekki, Kettula, Hamm. Tällä matkalla Lahden ahkeralla on myöskin Suomen ennätys, se on 15.13.55 vuodelta 1993. Lahdessa juostuna silloin joukkueessa juoksivat Markku Kyyrönen, Vesa Siivonen, Sami Alanen ja Ari Suhonen. Ja nämä ovat sellaisia aikoja tietysti, että niihin eivät nämä joukkueet nykyisin yllä, koska siellä Siivonen, Alanen ja Suhonen painoivat kaikki sinne noin 3.47, 3.48, Sami Alanen jopa 3.45. Eli silloin pitäisi tämä keskiarvo aika olla sen verran kova, että siinä olisi tosiaan vertailupohjaa ja kunnon pohjaa sille, että voitaisiin ennätyksiä tavoitella. Iko Falkenin Niklas Sandels johtaa ja johtaa joukkonsa Suomen mestaruuteen. Jukka Keskisalo noin edelleen se 100 metriä eroa. Jukka tulee juuri nyt maalin kohdalle ja sitten Joonas Hamon jo pyyhkäissyt Turun Urheiluliiton viestinviejän ohi ja Lahden ahkera on kolmantena. Kerrotaan se, että ahkera lähestyy tällä hetkellä vasta maalia, eli on sellaiset noin 200 metriä jäljessä Niklas Sandelsia. Ja kello käy siis Keskisalolle ja katsotaan, millä tavalla Jukka tämän viimeisen osuuden hoitaa. Niklas Sandels hoitaa kuitenkin Suomen mestaruuden ja hoitaa sen vakuuttavan tyylikkäästi IK Falkenille. Siinä tulee Jukka Keskisalo ja siihen kuvaan ei vielä mahdu Jonas Hamm, joka on kilpailussa kolmantena. Iko Falkenne, Villi Borimestars, Tomi Granlund, Mikael Bergdahl, Niklas Sandels ottaa 4 kertaa 1500 metrin Suomen mestaruuden. Ja näin Iko Falkenne, joka voitti myöskin 4 kertaa 800 metriä, ottaa nyt sitten tuplamestaruuden Sandels maalissa. Ja sieltä Keskisalo spurttaa vielä. Kyllä Jukka tässä tosi työtä tekee ja ottaa vielä sieltä loppukirjakin ja otetaan Jukalle tuosta aika. Se on noin 3.48, 3.49 sillä välillä. Joensuun Kataja hopeaa. Teemu Ruippo, Arttu Vattulainen, Matti Räsänen, Jukka Keskisalo. Iko Falken kuitenkin Suomen mestarijoukkue. Ja sitten vielä otetaan kolmas joukkueen maali, se on Lahden ahkera. Ja ahkera tänään pronssille joukkueella. Josef Tanui, Hannu Granberg, Jussi Ultriainen, Joonas Hamm. Miesten 1.05 Suomen mestari IK Falken. Tämäkin pitkä viesti oli Falkenin häikäisevää ylivoimaa. Ville, tulit uutena miehenä mukaan sitten eilisen. Kerro vähän tuosta omasta juoksustasi. No, meni aika hyvin kyllä. 4.01. Jalat ei ole ihan kunnossa tänään, mutta meni ihan ok jo. Tommi, millainen taktiikka teillä oli tänään? Sanoit jo oman osuutesi jälkeen, että eiköhän toi ero riitä. Millä tavalla suunnittelitte tämän juoksun kokonaisuuden? Meillä piti olla 5 sekuntia siihen, kunnes 2 viimeistä miestä lähtee juoksemaan. Ja Ville hoiti oma osuutensa tosi hyvin, että niin pääsi lennosti juoksen tuossa, että ei ollut stressatakaan. Ihan kiittettävä kisa. Mikael, aika harvoin 1.05 pääsee juoksemaan näin niin kuin viestinä. Kerro, onko siinä suorituksen kannalta mitään eroa soolojuoksuun? No tietenkin niin tänään, niin siinä ei ollut muita mukana, että se oli vähän eri, mutta ei siinä muuten varmaan niin suurta eroavaisuutta ole. Niklas, jälleen ankkurilla kiitollinen homma. Mitä ajattelit siinä juoksun aikana? Ajattelitko, että nyt vaan helposti Suomen mestaruus kotiin vai vieläkö lähdit tavoittelemaan kovaa aikaa? No semmoinen renno ja hyvän tuntuneen juoksu, niin kaikki meni ihan alusta asti suunnitelmien mukaan, niin siitä oli helppo jatkaa taas. Kuten todettu, nämä pitkät viestit täällä on ollut teidän ihan ylivoimaista hallintaa. Miten paljon te
harjoittelette yhdessä tällä porukalla? No, me ollaan varsinkin Mikaelin kanssa oltu paljon samoilla leireillä. Ja Tommi on sitten viettänyt paljon aikaa Italiassa. Kyllä mä jonkun verran, niin paljon kuin vaan mahdollista. Ryhmä kuitenkin lähtisi sillä tavalla, että me ollaan harjoiteltu jo pitkään yhdessä. Ja tässä Fiil on ollut hyvät leidit. Tiivis yhteishenki. Kyllä. Kiitoksia oikein paljon, lämpimät onnittelut jälleen kerran Suomen mestaruudesta. Kiitos. No niin, loistavaa. Miehet 4x1500 metriä, IK Falkenin juhlaa niin kuin eilen 4x800 metriäkin. Ville Borgmestars, Tomi Granlund, Mikael Bergdala, Niklas Sandels. Suomen mestarijoukkue 15.45.51. Joensuun Kataja hopeaa 15.55.16. Teemu Ruippo, Arttu Vattulainen, Matti Räsänen, Jukka Keskisalo. Ja pronssia viime vuoden mestari Lahden Ahkera 16.14.56. Josef Tanui, Hannu Granberg, Jussi Utriainen, Joonas Hamm. Jukka Keskisalo, millainen juoksu se oli sinulta henkilökohtaisesti tänään? No joukkue teki sen helpoksi tänään, että se oli aika paineeton. Että Falkeni meni menojaan ja sitten mulle jäi vaan tuo hopeen varmistaminen. Se oli ihan hyvä, vaikka ei pojat tässä olekaan, niin heille kiitos siitä. Niin, miten suhtaudut ikään kuin tähän viestikisaan nyt? Ajattelitko sen joukkuekilpailuna vai henkilökohtaisena matkana? Kumpi oli tärkeämpi tänään? No totta kai se on joukkuekilpailu. Että valehtelisi, jos sanoisin, että tämä on joku tärkeä kilpailu mulle, mutta totta kai kun se on mahdollisuus. Niin kuin tänään on aina ollut vuoristossa tähän aikaan, niin aina kun on mahdollisuus, niin kyllä pyrin juoksemaan. Niin, tulit aika suoraan Pariisin timanttiliigan kilpailusta tänne. Missä kunnossa kroppa on nyt? Painaako se ollenkaan jaloissa? No ei se nyt missään nimessä optimi valmistautuminen ollut, mutta tänään nyt ei tarvinnut ihan kaikkia laittaa, niin se on ihan hyvä veto. Niin, kausi on osaltasi ollut ehdottoman nousujohteinen. Miten tyytyväinen olet kuntoosi nyt tällä hetkellä, kun eletään heinäkuun alkupuolta? No tietysti lähtökohdat oli mitkä oli ja tiesin, että ei missään nimessä helppoa lähteä niistä liikkeelle, mutta miten sanoit, niin koko ajan menee parempaan suuntaan ja pitää itsekin olla kärsivällinen siinä, että tässä on vielä aikaa ja paljon pystyy tekemään, jos on tuurit kohdalla. Kuten sanoit, vuoristoleiri jää tältä kesältä väliin. Miten kausi osaltasi nyt tästä eteenpäin jatkuu? No mä juoksen ensi lauantaina Oulussa tonni vitosen ja sitten Lapinlahti ja Joensuun esteet ja sitten onkin Kalevan kisat, että kilpailuja, että niille se viimeinen kunto toivottavasti sitten löytyy. Toivotaan niin. Kiitoksia. Kiitos.